olympialajitestaukseen. Tänään ollaan Raisiossa. Moukari heittää Silja Kososen treenipaikalla. Aurinko häikäisee. Nyt lähdetään kattoo, mihin asti se moukari lentää. Ja sehän lentää. Joo, Silja tulee. Oi. Mä vaan mietin, että pitäisikö se jättää tätä auto vähän kauemmas, että mä vaan osu siihen. Silja treenikassi. Silja toi mulle ihan oikeat moukarikengät, että päästään kunnolla fiilikseen. Oli ehkä muutaman kollia isot, mutta ei anneta se haitata. Ja ihan vähän vaan käytetyt moukarihanskat. No niin, terve. Moi. Mitä menee? Ihan hyvin. Mä en oo ikinä koskenut moukariin. Mitä veikkaat, että paljon mä jaksan tätä heittää? Kyllä mä sanoisin, että vähintään 20 metriä tulee. Siihen lähdetään tähtäämään. Alkuun rennot moukarimaiset alkulämmittelyt. Mut mahdollisimman rennosti vaan kädet, ettei lähde hirveän niinku... Tässä Silja näyttää, mitä sitä moukaria pitäisi oikeesti heittää. Terve! Sen jälkeen oli sitten mun vuoro. Jumakauta. Mä pelottaa. 1. No ehkä vähän muutama 2. askel liikaa. 1. Hei, parempi. 3. Noissa mun pyörähyksissä ei ole mitään kehuttavaa, joten otettiin pieni tanssiharjoitus. Ja ei muuta kuin uutta putkea. Verkot testattu. Tän takia en antanut kenenkään kuvata lähietäisyydeltä mun heittoja. Siihen tuli. Siljan moukariennätys on yli 74 metriä ja mä tajusin vasta paikan päällä, että näähän pitää itse hakea nämä moukarit täältä pellolta. 20 metrin raja ylitetty ja 30 havitellaan. Menikö? Ennätys! Kato miten lähellä. On kyllä kivuliaan lähellä. Me leikitään, että se alkaa jo tästä kohtaa vähän kaartaa, niin sit se voi olla tosta. Tää voisi periaatteessa olla Niin. 30. 30 metriä. Heitot heitetty. Saat antaa arvosana 1-5. No kyllä mä sanoisin, että 5 ihan vaan sen takia, että kuin rohkeasti sä lähit heti yrittää. Et ei ollut kauheasti sellaista varovaisuutta, mikä on mun mielestä ihan siistiä. Kiitos. Ja aika hyvin kehittyskin tuossa matkan varrella. Hyvin meni kyllä mun mielestä. Hyvin meni. Mä kannustan teitä kaikki tästä moukariheittoa. Se on aika hauska ja monipuolinen laji ja yllättävän vaikeaa. Toivottavasti kaikki kannustaa sit Pariisin olympialaisissa. Kisat 4. ja 6. elokuuta. Tulkaa heittää moukari. Moi moi! Moikka!